No niin, se kevään koittamisen kunniaksi olla aika imailla jotain herkullista. Ja tämässä olisi tämmönen Davitovin Toro nicaragualaista laatutyötä. On aika jämäkkä tuote, voi sanoa, että vahva. Ja ottaa tuohon käden nojalle, niin näkee vähän tätä mittasuhdettakin. Niin sellainen ehkä tunti puolentoista nautintotauko. Ja näin saatiin reikä pienellä poralla aikaiseksi. Ehkä pikkusen nafti tämmöisen kooseen sikariin olisi voinut ehkä leikatakin sen, mutta no, oli nyt tämä pora tuolla taskussa avaamien mukana. Täytyy mennä jonnekin laittamaan se palaamaan. Tässä on pikkusen tuulista ja on vain noita sytytystikkuja. No niin. Se on kyllä aika jämäkkä. Oi. Sellainen maan maku, multa, savi ehkä. Pippuri. Ja meri, ehkä joku suolaheinä tai joku sellainen, sieltä nousee esille. Jännä sinänsä, että tässä on aika paljon ehkä kuupalaisen elementtejä, vaikka tämä on Nicaraguan tupakkaa. Todella hyvä on kyllä. Niin nämä on tosiaan Davidovi. Taitaa olla, että valmistaa nykyään sikareitansa Nicaraguassa ja Dominikaanisessa. Kuubassa heillä ei ole enää tuotantoa ollut vuosikymmeni. Mutta pidetään yleisesti ei-kuupalaisista sikarista, niin ehkä yksi arvostetuin ehkä varsinkin kuupalaisten sikareiden polttajien joukossa ehkä pidetään tämmöisenä parhaimpana ei-kuupalaisena. Jatketaan. Joo, tässä kun on nyt jo muutaman minuutin poltellut, niin alkaa makukin on vähän tasaantua ja pinnalle ehkä nousee semmonen vähän niinku yrttien maut, joku provenkaale sekoitus. Tänäältä olisi ehkä joku basilika, timjami, jotain tällaista.
Tämä tosiaan yksilö tuli tuolta ison omenan kaupungista tuossa talvella ja tosiaan hintaluokka oli sellainen, että nämä on varmaan jotakin ehkä 25-30 euron luokkaa. Se on vähän mielenkiintoinen se verotusjärjestelmä, niin ei ihan tarkkaa hinta, mutta sen verran sitä nyt rahallisesti joutui maksamaan siellä. Eli tää on niin kuin jo hinnallisestikin suhteellisen arvokas. Yleensä ei näin kalliita tule kovin usein polteltua. Mutta on se hyvä. Ei sille mitään mahdollista. Hyvin siis voimakas ja vahva rakenteellisesti tuo maku ja muutenkin teknisesti toimii hyvin. Ei vinoile. Sytty vähän teki tikulla huonosti, mutta se on ihan tosi hyvin pysynyt suorana ja täälläkään ei mitään tervausongelmia tietenkään tämän tason sikarissa yleensä kuulu ollakaan. Hyvin ryhdikäs sikarin maku. Et kyllä se niinku selkeästi niinku hieman eroaa siitä, mitä itse tulee kuupalaisia aika paljon polteltua, niin eroaa niinku selkeästi sitä kuupalaisista, mutta ei kuitenkaan niin paljon kuin jotkut toiset ehkä nikarakualaiset tai sitten jos on poltettu muutama kanarialainen, niin niissä on niinku selkeästi makuprofiili niin täysin erilainen. Että tää on kyllä niinku siinä mielessä lähempänä kuitenkin. Kun se mujua tulee tuolta, kun vähän huonosti leikkasin. Tai porasin. Siinä mielessä mielenkiintoinen, että se tässä kylmänä niin tuoksu ja kylmä maku, kun tuosta kylmänä imasin, niin oli semmoinen vähän niin kuin suklaamainen tai kaakaomainen, mutta tästä niin kuin puuttuu kokonaan tästä poltettuna semmoinen makeus tai semmoinen ehkä kaakaon maku ei niin kuin tule esille. Se tosiaan oli aika voimakkaasti siinä tuoksussa semmoinen kaakaon maku tai haju esillä.
tässä niinku vajaa puoliväliin, niin tulee pikkusen sellaiset niinku eteeriset öljytkin tuohon makuun mukaan, että aavistuksen verran sellaista öljymäisyyttä. Et edelleen kyllä vahva ja voimakas. Vähän tietenkin pehmenee kokonaisuudeltaan. Se alkaa nyt vähitellen kääntymään loppua kohden tämä Davidovi. Ja hyvinhän tämä on palannut. Pikkusen ehkä epätasainen tämä sauma tässä, mutta ei tääkään varsinaisesti vinoillut. Ja loppupäässä pikkusen ehkä ne eteeriset öljyt tulee enemmän esille. Mutta edelleen se perusyrttisyys tässä on ja se keskeisin maku. Ja kokonaisuutena hyvin tasapainoinen sikari kyllä. Ei ehkä ensisikariksi, kun tämmöisien isojen sikarien polttamista aloittelee. Mutta ehdottomasti jos näitä saa, niin kannattaa koittaa. Hyvä sikari. Voisi sanoa jotakin 7,5, 8, 10 ainakin, että puhutaan niinku huomattavasti perustasoa laadukkaammasta tuotteesta. Sopivassa tilanteessa voi kohota hyvinkin korkealle, koska on tosi hyvä sikari ja laadukas. Täytyy katsoa, että sattuisiko näitä saamaan tuolta Tallinnan päästä. Voi olla aavistuksen verran edullisempia siellä kuin mitä New Yorkissa ovat olleet. Ei nyt kauheasti varmaan eroa hinnasta, että tuskin varmaan alle 20 irtoa. Vähin se käy ennen kuin loppuu.
aika kynsillä olemaan. Mutta ei siinä hyvä sikari kaikkinensa edelleen. Tämmönen näin kevään kunniaksi.